Tervetuloa uuden videon pariin. Tämän videon aiheena on Taavetti Laatikainen. Seuraatko videoitani, mutta et ole tilannut vielä kanavaani? Siinä tapauksessa pyytäisin tilaamaan kanavani. Tilaaminen on ilmaista. Kiitos jo etukäteen. Mutta sitten kohti videota. Taavetti Laatikainen syntyi 27. heinäkuuta vuonna 1886 Tanelia Ulla Laatikaisen perheeseen. Teksteissä tuli vastaan myös, että Taavetin ristimänimi olisi ollut David, mutta käytän videolla nimeä Taavetti, joka tunnetaan yleisesti paremmin. Vuonna 1906 hänestä tuli ylioppilas. Taavetti oli Jyväskylän klassillisessa lyseossa luokkansa priimus. 5 vuotta myöhemmin Laatikainen valmistui Helsingin Aleksanterin yliopistosta filosofian kandidaatiksi. Hän oli opettajana Porin klassillisessa lyseossa 2 vuotta. Mutta mikä oli syynä Taavetin sotilasuralle siirtymiselle? Eletään joulukuuta 1915 ja Taavetti on iltakävelyllä. Hän havaitsee 10 oppilasta, jotka ovat käsikähmässä santarmien kanssa. Santarmilla tarkoitetaan Venäjän vallan alla olleita poliiseja. Santarmit alkoivat hamuta jo kättä pidempään. Niinpä Taavetti meni oppilaittensa avuksi kovaa karjuen ja santarmit poistuivat poliisiasemalle. Taavetti tiesi voittaneensa ensimmäisen taistelun, mutta tätä sotaa hän ei pystyisi voittamaan, koska santarmit pystyivät todennäköisesti tunnistamaan hänet jälkikäteen ja tekemään pidätyksen. Niinpä tämän seurauksena Taavetille syntyi päätös lähteä jääkäriksi Saksaan. Hänellä oli valmis aihe väitöskirjalleenkin, joka oli keisari Augustuksen suunnitelmat Rooman kaunistamiseksi. Mutta tästäkin huolimatta lähes 30-vuotias Taavetti otti suunnaksi Saksan. Hän ilmoittautui Lokstedin leirille Saksassa. Kuri jääkäripataljona 27. oli tiukkaa ja marssit olivat rankkoja. Mutta Taavetti saavutti siitäkin huolimatta lupsakan miehen maineen. Gruppenführer, eli ryhmänjohtaja Laatikainen, oli johtamassa osuman kestävien bunkkereiden rakentamista Venäjän rintamalla. Laatikainen oli taistelemassa ensimmäisessä maailmansodassa Missejoella, Riianlahdella ja Aajoilla. Hän suoritti myös Saksan reissullaan syöksyjoukkokurssin, Pollangenin erikoiskurssit sekä tykistökurssin. Taavetti ylennettiin luutantiksi hänen tultuaan Suomeen 25. tammikuuta 1918 muiden suomalaisten mukana. Suomessa oli käynnissä sisällissota. Laatikainen liittyi valkoisten puolelle komppanian päälliköksi. Sisällissota oli ohi ja Laatikainen toimi sen jälkeen kaartin jääkäripataljonan adjutanttina sekä komppanian päällikkönä. 28. tammikuuta vuonna 19 kauluksiin napsahtaa kapteenin laatat ja ensimmäisen pataljonan komentajan pesti Viipurin jääkärirykmentissä kutsuu. Vuonna 19 Taavetti sanoo tahdon Julia Grönruusin kanssa papin kuunnellessa edessä. Parille siunaantui 3 lasta. Tuli ilmi Taavetin olevan koulutukseltaan opettaja ja vuonna 21 hänestä tehdään majuri sekä reserviupseerikoulun 2. kurssin johtaja. Laatikainen oli yksi rukin kehittäjistä ja hän vaatikin oppilailtaan paljon. Tästä syystä koulun maine oli kova. Laatikaisella oli olemassa myös 2. puoli. Hän keskusteli mielellään oppilaidensa kanssa ja häntä pidettiinkin lupsakkaana savolaismiehenä. Hän sai myös lempinimen pappaa. Laatikainen opetti taktiikkaa ja sotahistoriaa. Vuonna 25 laattoihin tulee 1 ruusu lisää ja vuoden 27 lopulla eversiluutnantti Laatikaista tulee kadettikoulun johtaja. 15. kesäkuuta 28 tulee vielä 1 ruusu lisää kauluslaattoihin ja nyt voidaan puhua eversti Laatikaisesta. Laatikaisen mielestä taktiikan oli oltava kaiken opetuksen runko. Ja muilla oppiaineilla vahvistetaan sitten taktiikan ymmärtämistä ja soveltamista. Kadettikoulussa oli tuolloin normaalia vanhempien kadettien simputus nuorempiaan kohtaan. Mutta tätä pappa Laatikainen ei hyväksynyt.
Hän suoritti itse sotakorkeakoulun vuosina 1931 ja 1932. Vuonna 1934 Karjalan Kaarin rykmentin komentajan vakanssi Viipurissa kutsuu. Ja vuonna 1937 Turunmaan sotilasläänin komentajaksi siirtyminen tulee nytten ajankohtaiseksi. 16. toukokuuta vuonna 1938 tulee kauluslaattoihin ruusujen tilalle ensimmäinen leijona. Ja kenraalimajuri Laatikainen määrättiin Helsinkiin ensimmäisen divisioonan komentajaksi. 30. marraskuuta vuonna 1939 alkaa talvisota. Laatikaisen divisioonaa pidettiin kenttäkelpoisimpana talvisodan alkaessa, koska se oli koottu asepalveluksessa olevista miehistä. Laatikaisen ja hänen divisioonansa pahin paikka oli helmikuun alussa, kun he olivat Summan alueella. Vastassaan määrältään viisinkertainen määrä neuvostosotilaita pyrkimässä suomalaisten asemien läpi. Aluksi näyttikin hyvältä, mutta sitten puna-armeijan 123. divisioona murtautui läpi naapuridivisioonan lohkolla, ja näinpä ensimmäinenkin divisioona joutui vetäytymään aina Viipurista Vuokselle kulkevalle linjalle asti. Käyden toki välillä taisteluita. Linjalle, jolle vetäydyttiin, taisteltiin ankarasti, aina sodan loppuun saakka. 19. helmikuuta Laatikaisen juttusille saapui ereversti armas Aino Martola kertomaan ensimmäisen armeijakunnan komentajan pestin odottavan Laatikaista. Laatikainen toimi reilun 2 viikkoa tässä pestissä, ja sitten alkoikin rauha. Vuodet 1941 ja 1940 hän oli Suomen edustajana rajaneuvotteluissa, joita Suomi kävi Neuvostoliiton kanssa. 25. kesäkuuta vuonna 1941 alkaa jatkosota. Heinäkuun viimeisenä päivänä Laatikaisen toinen armeijakunta hyökkäsi 3 divisioonan vahvuudella kannakselle. Eversti Arne Blinkin johdolla toinen divisioona saavutti Laatokan rannan reilussa viikossa. Laatikainen sen käytössä oli 4. divisioona sekä käsky jatkaa hyökkäystä Vuoksen ja Suvannon linjalle asti. 3 viikkoa eteenpäin ja toinen armeijakunta on edellyt Taipalejoelle ja Vuokselle asti. 31. elokuuta vanha keskikannas oli jo silmien edessä. Kannaksen takaisinvaltaus kesti noin 1 kuukauden. 3. lokakuuta Laatikaisesta tehdään Mannerheimin ristin ritaari. Samalla tuli Mannerheimiltä seuraava tehtävä, jossa Laatikaisen armeijakunnan tuli hyökätä maaselällä Seesjärvelle ja Ääniselle. 3 viikossa Laatikaisen armeijakunta etenikin 90 kilometriä. Itsenäisyyspäivän aattona majuri Joukko Hynnisen jääkäripataljona 3 pääsi jo Karhumäkeen. 2. armeijakunnasta tuli maaselän ryhmä. 15. tammikuuta vuonna 1942 kauluslaattaan tulee 2. leijona ja Laatikainen on ylennetty kenraaliluutantiksi. Laatikaisen eskopoika kaatui samaisena vuonna. Eletään kevättä 1944 ja Suomen joukkoja vahvistetaan kannaksella. Odotetaan vihollisen suurhyökkäystä. Laatikainen käsketään 4. armeijakunnan komentajaksi. 9. kesäkuuta käynnistyy puna-armeijan odotettu hyökkäys kannaksella. Mutta kuitenkin Laatikainen yllättyy ajankohdasta ja seuraavana päivänä alkaneen suurhyökkäyksen voimakkuudesta. Vihollisella on käytössä 20 jalkaväkidivisioonaa, raskaiden panssarivaunujen ja yli 1000 pommitushävittäjä ja maataistelukoneen tuella viholliset sai Laatikaisen armeijakunnan vetäytymään. Taempana olleeseen VT-asemaan asti. 14. kesäkuuta Kuutterselällä vihollinen mursi aseman ja Viipuri siirtyi Neuvostoliiton hallintaan 21. kesäkuuta. Viimeisen suurhyökkäyksen Laatikaisen armeijakunnan lohkolla venäläiset aloittavat 12. kesäkuuta Tali-Ihantalan alueella. Tali-Ihantalan taisteluista löytyy videokanavaltani, mikäli tarkempi tieto taistelusta herättää kiinnostusta. Jatkuvan vetäytymisen lisäksi välillä lyötiin myös vastapalloon takaisin. Esimerkiksi 27. kesäkuuta, kun suomalaiset saartoivat 2-3 puna-armeijan divisioonaa pussiin.
Pussin sulkemiseen oli vain kilometri sitä kiinni, mutta Laatikaisen joukkojen määrä ei vain yksinkertaisesti riittänyt sulkemaan pussia motiksi. Kesäkuun lopulla armeijakunta vetäytyi muutaman kilometrin Ihantalan järven tasalle. Ja vihollisen hyökkäysintokin alkoi jo tasaantumaan, joten alkoi alkseemaa sotaa. Välirauha saatiin solmittua Moskovassa 11. syyskuuta vuonna 1944. Laatikainen on sanonut päiväkäskyssään seuraavaa. Sitaatti auki. Ei ole milloinkaan pyritty ratkaisuun niin tiivistetyin ja valtavin voimakeskityksin kuin puna-armeija kannaksella. Sitaatti kiinni. Otan vielä toisenkin lainauksen. Sitaatti auki. Koko hyökkäyksen paine kohdistui neljänteen armeijakuntaan, jonka toimesta tapahtunut hyökkäyksen pysähtyminen löi edellytykset rauhalle ilman antautumista. Puristan lujalla otteella kättänne, sitaatti kiinni. Sota oli ohi. Laatikainen ja monet muut generaalit osoittivat valvontakomission upseerille heidän paikkansa, koska olihan Suomi edelleen itsenäinen. Vuonna 1945 Laatikainen määrättiin maavoimien komentajaksi. Taavetti Laatikainen jäi eläkkeelle jalkaväen tarkastajan virasta vuonna 1948 ja muutti Mikkeliin. 27. heinäkuuta vuonna 1948 Laatikaisesta tuli jalkaväen kenraali. Taavetti Laatikainen kuoli Mikkelissä 15. huhtikuuta vuonna 1954. Hänet on haudattu Mikkelin harjun hautausmaalle. Materiaalia etsiessäni tuli vastaan myös paljon viinanhuuruisia tarinoita. Ja painotan sanaa tarinoita, joita en ottanut tähän videoon. Mutta joka tapauksessa, kiitoksia kun katsoit videon ja nähdään taas seuraavan videon parissa. Se on moro!